Ikaalisissa pääpaikkaansa pitävällä Maanrakennus Jokisella on pitkät perinteet erilaisissa maanrakennuspalveluissa. Vuonna 1969 aloittanut yritys on keskittynyt viime vuosina erityisesti kaivojen rakentamiseen, kunnossapitoon ja elvyttämiseen. Kaivojen tukkeutuminen on yleinen ongelma suurella osalla Suomen vesilaitoksia. Hyvätuottoisenkin kaivon antoisuus laskee lähes huomaamatta, kun liuennut rauta ja mangaani saastuvat kaivon siivilään ja sitä ympäröivään maaperään. Maanrakennus Jokinen Oy on kehittänyt, rakentanut ja pilotoinut laitteiston, jolla kaivon elvytys voidaan menestyksekkäästi toteuttaa. Menetelmä pilotoitiin Suomessa vuonna 2021. Hankkeessa olivat mukana myös Afry Finland Oy ja Clean Wells. Sillä laitteella pestään kaivo ja sitten voidaan käyttää myös semmoista elvytysainetta siinä pesussa. Ja sillä kiertovirtauslaitteistolla saadaan se siivilä pestyä ja sen elvytysaineen avulla me saadaan se pesu ulottumaan sinne maaperään sen siivilän ulkopuolelle. Meidän elvytysaineemme muuttaa tämän rauta 3 takaisin rauta 2, eli siihen liuotettuun muotoon, jolloin se voidaan pumpata kaivosta pois. Kaivon elvyttäminen parantaa huomattavasti kaivon raakaveden pumppauksen kustannustehokkuutta. Jokisen ekologisella järjestelmällä on parhaimmillaan saatu lähes kokonaan tukkeutunut kaivo toimimaan, jolloin on säästytty uuden kaivon rakennuskustannuksilta. Maanrakennus Jokinen on ainoa yhtiö Suomessa ja Pohjoismaissa, joka käyttää tätä menetelmää.